jos te pelaatte Tuber Simulatoria, niin lisätkää meidän huone. Me olemme kohu kukkia. Siellä on niin kuuma ja siellä paistaa niin kuin aurinko suoralta taivaalta. Mä, siis eilen kun mä pyöräilin töihin, niin mä sain siis kesken matkaa semmoisen lievän lämpöhalvauksen, jota mun piti pitää vähän pidempi tauko. Nyt mä ymmärsin onneksi tuossa takatöölössä pitää semmoisen pienen vesipaussin, ettei käynyt samoin, koska mua rupesi siis eilen pyörryttää niin pahasti. Toi Mekkelinin katu on siis tälleen niinku kello 10, kello 11, niin siis siinä paistaa suoralta taivaalta aurinko. Sä saat niin paljon säteilyä siinä, että se tuntuu siltä, kun saisit Tšernobylissä oikeesti. Mä nyt en ihmettele, että mulla meinaa seinen lähteä tajuun, kun mä en tajunnut niitä taukoja pitää, mutta... Mä tulin nyt vähän aikaisemmin duuniin, kello on nyt 9:50. Mä oon herännyt tänään 8:00, söin tossa hitaan aamupalan. Mulla on niaan sille aika 1:00 ja sit mulla tulee kello 15:30 asiakas. Mini tulee tänään joskus tuossa 4:00 aikaa, mun puoliso lähtee kaljalle friendiensä kanssa. Mun vuoro on sitten huomenna. Mä ajattelin, että mä rupeen nyt editoimaan mun ja Indiran videoa. Kuvattiin video tossa maanantaina, tänään on perjantai. Että mä saan sen ulos sunnuntaina. Joten mun työpäivät on tällaisia erittäin hajanaisia. Eikä ihanaa! Noi kysyi multa, että mitä kaikkia tuotteita mä haluaisin kokeilla Benefitiltä. Niin nyt he lähetti mulle Earthstick Foundationit. Siis Benefit on mun lempibrändi nykyään. Ne on maailmassa, niin kuin, siis ne on niin ihania ne ihmiset. Tää on niin söpöö. Tää snadisti vaaleampi kuin itse ruskettava, mut sitä pystyy aina korjaamaan bronzerilla. Mä sain nyt niinku ykkösen ja sit mä sain kakkosen, niin tää on nyt se kakkonen. Joo, näyttää kivalta. Mikä täällä on? Ihana tukka. On. Ihan sika kiva. Joo. Sopii ihan sika hyvin. Oppa se professional. Look at that pro swag. Mä en oo ikinä nähnyt sua noin mintynä. Ei, mutta oikeesti toi on oikeesti tosi tommonen niinku classy. Classy look. Mä selitän. Tietenkin mä toin ruokaa. Siellä on falafelin salatelli. Salatti falafel. Sitten siellä on sulle toi mustikkapatteri ja mulle on se toinen. Eli nyt on aika tehdä le brow lift ja sitten mun... Sitten katellaan sitten sun leukaa. Niin... Leuka kattella. Kattella vaan. Me vaan kattellaan sitä tässä. Ne. Se on hyvä. Ilmeisesti olit viimeksi tyytyväinen. Olin erittäin tyytyväinen. Eikö se ole koukuttava toi? On. Mäkin tykkään. Teet sä Lili Nailsilla taas? Teen. Joo, kiitos. Nias pääsi ensimmäisenä Suomessa testaamaan Lili Nailsin tuotteita. Mitä tulee Growliftiin? Olen erittäin tyytyväinen. Hyvä. On ollut muitakin noita tuotteita käytössä, niin kyllä ehdoton suositus, että ihan 10/10 toimii. Tää ei oo siis mainos vai? Ei oo mainos vaan siis. Rehellinen kyllä mielipide. Tää on yllättävän luonnollisen värinen tää mun. Mikä? Itse ruskettava. On. Mikä se on? Tää on siis Kiksin semmonen gradual tan, semmonen mousse. Laitan tätä silleen joka toinen päivä. Mä en oo vieläkään löytänyt hyvää itse ruskettavaa. Kun ei oo tietysti aikaa ottaa aurinkoa, niin haluis kuitenkin olla päivettynyt. Joo. Niin ei vaan, en mä tiedä, mikään ei oikein toimi. Ei muotoilla varmaan taaskaan. Ei taaskaan. Onko se just muotoilu? Meikatessa mä yleensä nypin hajakarva. Liimataan kulman haluttuun muotoon. Tuntuuko tää pahalta, kun mä vedän ne karvat tollain ylös? Ei ollenkaan. Ei ollenkaan, joo. Tässä varmaan, onko sulla ilmastointilaitetta liikkeessä? Ei, ja se aiheuttaa sit taas sen, että geeli polttaa enemmän kaikilla asiakkailla. Oikeesti? Joo. Joo. Täälläkin on kyllä sen verran lämmin, että pitäis joku hankkii. Siis kato, mulla on hampaassa, näet sä tässä kulmahampaassa? Joo. Mulla on ollut siinä koru. Joo. Niin, sit se on lähtenyt siitä, niin nyt siinä on värjäymää tossa tolleen. Miks sä et käy, et ne hio sen? En mä oon sanonut aikaiseksi. Milloin sä oot viimeksi käynyt silmälääkärillä? Ei kun... Silmälääkärillä. Siis kyllä mä varmaan sitäkin tarttisin. Vink, vink. Mä en oo siis käynyt niinku puhdistuksesta tosi pitkää aikaa. So. I know. Mä käyn pari kertaa vuodessa. Eli nyt tulee tää lifting
eli taivuttava aine. Se sit saa vaikutella 15 minuuttia siinä kulmassa. Sitten me poistetaan se ja laitetaan toi kiinnitysaine ja se kans vaikuttelee sit 15 minuuttia. Onks mä valkoinen sun mielestä? Se ei rakas kuulu sun geeneihin. Mä oon valkoinen itselleni. Onks mä valkoinen? Tommonen viidakon kukkane. Mikä? Ja mitä? Onks ei se on viidakon kukkane? Mikä se on? Se on siis toi fucking aavikon kukkane. Mitä mä selitän? Kun on Tarzan. Tää haju on kyllä mahtava. Tuoksuu ihan permanenttiaineelta. Tuoksuu ihan perseeltä. Suoraan. Sanottuna kyllä. Ootsä kattanut sen Assassination of Gianni Versace? Oh, oon kattanut. Onko sullakin tämmösiä kelmuleikkejä? Näittenkään on kivaa leikkiä. Joskus, jos haluaa nesteet niin nopeasti pois, joo, niin käy saunassa. Joo, ja vetää itsensä elmukelmu. Siis joo. No joo, mä oon joskus kokeillut, niin kyllä toimii. Turhaa. Tai käy lenkillä, joo, kelmut päällä, niin että jengi ihmettelee, kun kävelee ja kuluu. Pullu. Noin. Sitä annetaan vaikutella. Onneksi lähtee nesteet upsasta. Lopetetaan. Se istuu niin ammattitaitoisen näköisenä tossa. Long bob ja jakkupuku päällä. Ja... Noin, asiallinen aikuinen nainen. Oot joo. Noin. Hengitä sisään. Hengitä. Eikö mitään hengitä ulos päästä, mutta miten se menee? En mä tiedä. Ai, tiedä. Mua häiritsee, kun ne poisti siitä sen yks biisistä, ne poisti yhden kohdan. Ai joo, miksi? En mä tiedä. Mut sit kun mä lauloin sitä ekan kerran, kun mä kuuntelin sitä Spotifysta, sit mä oh my god, ne on muuttanut tätä. Tosiaan nyt laitetaan tämä setting, eli kiinnitysaine, samalla tavalla kuin edellinen. Eli todella yksinkertainen toimenpide. No nyt on jäänyt. Mä puhun kaikille mun rakkaille tolle. You're back! Haluutko mä nyt laitan sen vähän silleen miedommin? Vai haluutko sen ihan pystyyn? Ei kun pistä tälleen vaan kun se nyt on. Joo. Vittu, niin sojolle kuin voi olla. Niin sojolle kuin voi olla. Mitä mä haluan vai? Niin. Miten? Mitä sä haluaisit? Mä haluun näin leveleua. Leukaa. Joo. Niin rakentaa. Tuodaan niinku tätä, tätä eteenpäin. Tuodaan tätä eteenpäin, niin tulee semmonen niinku leukavampi. Leuka. Leukava. Mä yks päivä mä laskin mun kalorit. Niin mulla oli 1500 kalorin vaje. Oikeesti. Joo. Mä syön kasvipohjaisesti ja sit kun mä oon jättänyt hiilareit jonkin verran pois, joo, niin sit mä tajusin, että mä en voi jättää niin paljon pois, että mulla oikeesti kärsii noin joo paljon. Joo. Eikö silloin rupee niinku jotenkin tavallaan varastoimaan itseään, joo, jos on joo niinku liikaa? Aamuisin esimerkiksi niin mä syön just ruisleipää ja tiedätkö, että mä oon jättänyt vehnän pois, että mulla on iho parantunut siitä, että mä oon jättänyt vehnän ja maidon kokonaan. Joo. Onks sulla hymykuoppia? On. Pienet, semmoset, ei niitä oikein lasta. Kato, mulla on tässä. Niin on, niin rakastan sitä ihana. Ihana. Kai tää pysyy koko päivän mulla tää. Okay. No niin hyvä. No niin, hani. Joo. Are you ready? Käännä vielä vähän päätä sinne päin. Tuosta. Ootko valmis? Joo. Ai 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 ai. Shush. Nipisti. Nipistikö? Onko koskaan sun huulia muotoiltu? On. Et ei oo sun juttu. En mä halua enää, en mä koe, että mä tarvitsisin. Joo, joo, kyllä. Eihän mulla ole enää mitään huulis. Joo. Siitä on varmaan 3 vuotta kuin viimeksi. Joo. Näyttää vähän liian feminiiniseltä, jos mulle heittää huulitäytteet. Se on totta. Ymmärrän, miksi ihmiset ottaa niitä, mutta niin kuin, ei oo mun juttu. Joo. Ei saatana, mikä... Rakastan tätä rajaa. Tohon sulla tuli mustelma. Voi ei. Tää on ihana. Se on ihana. Tuo vatsa. Very nice. Kiitos. Älä hyvä rakkaat.
Eli nyt on heinäkuun loppuun asti koodilla kohokukkia täyteainehoidot -20% ja sitten kulmien laminointi oli 50. Ja se on normaali hinta oli 69 €. Mm. Kiitos. Kiitos baby. Todellakin. Ei oo. Mä oon niin iloinen näistä leuoista ja kaikesta toi brow lift ja everything. Nyt mulla on ihan semmonen olo, että mä oon taas oma itteni. Oh my god, yes! Miss Rona is over now, bitches! Me ajateltiin Naasin kanssa, että vois käydä huomeen yksil siidereillä. Me ollaan siis Naasin kanssa, me ollaan ystäviä, jotka juttelee joka päivä. Hän on mun erittäin hyvä ystävä. Ja Iki myöskin hänen aviomiehensä. Ne on tosi ihania ihmisiä. Musta tuntuu, että mun niinku jotenkin sielu lähtee lentoon heidän kanssa. He on niin semmosia avoimia, hauskoja, nopea älyisiä ja kauhean niinku vilkasta huumoria. Ja tulee semmonen niinku kauhean semmonen lepattava olo. Tiedättekö, kun jotkut ihmiset on semmosia, että sul tulee niinku lepattava olo. Niin nää ihmiset on semmosia. No on easy roja nätti. Mä en muista milloin sulla olisi ollut näin yksinkertaiset kynnet. Joo, oikeesti ei ikinä. Tämmöset alla. Nyt tehdään jotain yksisarvisteemaa. Mä ajattelin, että mä suoristan myöskin suutten. Ellei me tehdä tästä semmonen unicorn horn etusormista. Me ollaan nyt lähdössä Minin kanssa kotiin, tuolla on hepuli. Me ollaan oltu tää vähän liian pitkään. Siltä näyttää setti. Oot tyytyväinen? Joo, oon tyytyväinen. Mä käytin siihen sekoitusta eri Lily Nailsin noista geerilakoista. Ja sitten tossa on Lily Nailsin kromisävyssä Seashell Pink. Huomenna Lauri ja hänen tyttöystävänsä kanssa piknikille. Mä teen perunasalaattiin ja katson True Bloodia. No niin, jos olette miettineet, miltä tämä meidän kotitekonainen tofu näyttää, niin siellä se on. Tätä säilytetään vedessä ja sitten siitä murretaan tämmöisiä paloja. Se on tämän näköistä. Ja tämä on semmos niinku, että maistuu vähän niinku raejuustolta. Että on semmoinen koostumukselta, että on niinku paljon kiinteämpi kuin semmoinen kaupan tofu. Hyvää huomenta kaikille. Mä tein eilen sen perunasalaatin, siitä tuli ihan tyrkeen hyvää. En tiedä miten. Mä lisäsin siihen ensimmäistä kertaa valkosipulia. Saattaa olla, että se teki siitä niinku exceptionally good. Persille ja otan heitetty vaan silleen. Poika enemmän, sitä on vielä tuolla toinen. Okei. Tuossa pitäisi olla joku pieni persille ja niinku heitetty vaan silleen. Semmonen Sheba-mainos. Jep. Täällä on ihan sairaan rauhallista ja ihan sairaan nätti ilma ja mä rakastan tämmöstä puolivarjoa. Lauri, valmistuit. Onneksi olkoon. Kiitos. Miltä kiitos. Nyt tuntuu? No, mä oon nyt johtomies. Aha. Niinku, ihan feels good. Mm. Nyt pitäis mennä sinne oravan pyörään juoksemaan tosi kovaa ja... Mood. Mä olin vaan penkoa sieltä silleen, että missä mun pyö on ja sieltä vaan tuli niitä pöitä. Sitten mä vaan katsoin, että vittu tää on siis, mikäkö tää on? Sitten mä katsoin tätä pyötä ja tää on niinku... Moschino! Niin! What? Jep. Nyt sain mamager itselleen. Punaiset sepöt lakkaukset. Elia from the future. Check out my new hair. Bitch. Sitten on nyt suurin piirtein 3 viikkoa, kun mä kävin ottaa ton leiman. Ja nyt mä julkaisen tänne videon. Haluan kertoa tästä, koska mä en pohjustanut tossa mun työkiireissäni ja juoksemisissani. Niin mä en pohjustanut ollenkaan tätä tatuointia. Joten mä menin siis Tim Kiukas-nimiselle Stick & Poke-artistille. Hän on siis tehnyt pelkästään Stick & Poke-leimoja. Tässä nyt sen 4 vuotta, mitä hän itsekin kertoo tossa videolla. Hän on tosi ammattitaitoinen Stick & Poke-artisti. Tosi monet tykkää hänen tyylistään tehdä työtä. Tosi yksinkertaista työtä. Tosi kaunista, siistiä linjaa. Hän itse oli itse asiassa muhun yhteydessä ja tätä kautta sitten sovittiin tämmöisestä niin kuin sosiaalisen median näkyvyysyhteistyöstä niin kuin tatuoinnin osalta, joten mä oon siis saanut yhteistyöllä tämän tatuoinnin. Mä tuun kertoa teille tuossa videon lopussa vielä, että miten tää leima on parantunut, mutta Timin Instagramin näet tästä. Joo, siis musta tuntuu, että tää on niinku, tai en mä tiedä. Siis mä rakastan tätä, että toi on tyhjä.
Jaa. Koska se on keltainen se mun poni, niin tiedät sä sit sinne josta musta. Kauan sä oot tehny näitä? 4.5 vuotta nytte. Okei. Okay. Ehkä noin 3 vuotta päätyäkseni. Tullu duunattuu. Sulla on jännä, sulla on ihan eri touchi, sä teet niinku enemmän alaspäin. Mitä meinaat? Mitä se meinaat alaspäin? Niinku, koska indi paino niinku enemmän silleen suoraan alaspäin, niin sä painat silleen niinku kulmassa joo. alaspäin. Joo. En mä tiedä, onko siinä silleen oikea tai väärä. Mä luulen, että se on vähän kaikkien oma jälki ja silleen tekniikka. Tää käy ehkä niinku enemmän silleen järkeen, jos tekee viivaa, tiedätkö? Joo. Tää on tällaista rauhallista, hitaasti edistyvää. You said it yourself, this will not work if we are miles apart. Wake up alone, your fans are closed, reach for something that you're not. Oh, you need to calm down, honey. You need to calm down. Nää on ihan ok. Mä kuulin, että nää on sun yksityiset bileet. Mä ois silleen, kun kävin tuota ikään. Onks mä alkanut vlogaa? Joo, on. Mä oon alkanut tekee tätä. Nyt toi on monta seuraa jo. Joni, sua ei tarvita, draama alkoi ennen kuin sä tulit tänne. Pojalla kävi vahinko. No juu, mut vahinkoja sattuu paremmissakin piireissä. Trittilläkin lähti joskus hirveästi. Pyöräilee himaa just. Mulla oli ihan törkeen hyvä ilta. Mä toivon, että tässä ei tuule hirveästi tässä videopätkässä. Mä join, hetkinen, 5 pissiä. Silleen, se ei 3 tuntiin. Ja mä jotenkin fiilaan, että se on mulle semmonen sopiva määrä, että mä oon niinku semi-maistis, mutten humalassa. Niinku niin humalassa, että ois niinku vaikea toimia. Oli ihan törkeä ihanaa. Jotenkin tuntuu, että mä pystyn nauttimaan tästä kesästä paljon enemmän kuin viime kesästä. Mä en tiedä, että johtuuko se siitä, että toi Miss Rona vei meiltä niin paljon semmoista niinku iloa ja eloa, että nyt osaa niinku ihan eri tavalla nauttia elämästä, mut ihan siis todella kiva ilta. Pelkkää rakkautta. Mä kävin hakee mun puutarhasta salaattia ja basilikaa. Siinä on jotain tosi spesiaalia, kun sä saat sun leivälle tai ylipäätään, että sä oot käytetty niinku ruoanlaitossa sun itse kasvattamia asioita. Siinä on salaattia, sit siinä on tomaattia, siinä on itse tehtyä tofua ja sit siinä on basilikaa. Täällä on aivan järjettömän kaunis ilma. Mä istun mun parvekkeella editoimassa. Life is perfect. Kun sä oot tehnyt ton valmiiksi niin. Nopeasti, niin sitten niin. Sä teet niinku siellä nopeasti jotain ruokaa. Eli mennään uimaan. Tehdään silleen, että haluutko perunasalaattia mukaan? Joo. Se on tosi herkullista. Mä voin tehdä lisää perunasalaattia, joko? Joo, mutta sä et pistä sitä jääkaappiin, kun sä pistit sitä yksi kerta jääkaappiin, niin se maistui vähän oudosti. Aha, me sano pappalle, että meidän pitää käydä kaupassa. Voisiko laittaa portfolioa tulee, että heitä kiinnostais? En mä niinku koskaan tois pöytään pelkkiä ongelmia. För mig är det hemskt när du bara pratar. Me lähdetään kotiin, jos sä itket koko ajan. Ota sun kypärä, kiitos. Mitäs on minin pizzassa? Ananas katkara. Kuuluuko ananas pizzaa? Joo. Onko se hyvää pizzassa? Joo. Niin munkin mielestä. Super Satan. Mä oon enemmän auringossa kuin ikinä elämäni aikana. Kiitos paljon. Kiitos. Siinä on rukolaa, sieniä, vuustoa, kirsikkatomaatteja ja törkeästi valkosipulia. Oh my god. Vitsi, sä syit paljon. Turbo mini. Näin paljon. No joo. Seuraavaksi mennään Lidliin, ostetaanko jäätelöä? Wow! Onko sun puhtaat jalat? Ei.
No, mä näin, kun sä pyörit siellä mullassa ihan kauheesti. Lempo on basilika. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She got my baby mom, know how to take it. Wow, mikä tukka mulla on. Oh my god. Kato mun tukkaa. Never gonna give you up. Onks sillä tämmönen? Voimaa. Miten se voi olla muka noin tiukka? Ai, vähän tiukka oli kyllä. Mä en oo ikinä ollut näin aktiivinen suolakurkun syöjä. Me ollaan siis syöty tämä alle viikossa. Milloin sä ostit tää? Joskus tyyli maanantaina. Me ollaan syöty siis kilo maustekurkkui 5 päivässä. Ja sit ne on tommosia kokonaisia. Apua. Yes. Jee, hyvä minä. Mulla on voimaa. Testissä Lidlin. Paljon ne maksu? Kurkkupettymys. Voi ei. Ihan kauheeta. Voi ei, miten näistä voi tehdä? Miksi nää on näin pehmeitä? Nää ei oo yhtään crunchy. En mäkään. Kurkkupettymys, mitä me tehdään näin? No, eikä varmaan heitetä, näitä voi käyttää jossain ruuas. Perunasalaatti. Älkää ostako näitä, nää on pehmeitä. Nää on niinku tosi pehmeitä. Jos sä tykkäät pehmeistä kurkuista, niin osta silloin, mut disgusting. No niin, ja nyt kun video on päättynyt ja mä oon parannellut tätä mun leimoani tässä, mä laitan siihen rasvaa. Mä annan lisää vähän rasvaa mun leimoihin, niin kuva näyttää paremmalta. Siis tosi kivuton parantuminen. Mulla ei ollut mitään ongelmia ton kanssa. Stick and poke -leimat on mulla parantunut tosi helposti. Toi on paljon niinku tatuointimaisempi kuin mitä esimerkiksi Indira teki mulle silloin ton pupun. Mutta tää on siis ihan niinku ekta-tatuointi. Paranemisprosessi oli vähän hitaampi kuin toi Indin, koska Indin oli niin paljon enemmän pinnalla. Jos sä niinku pelkäät sitä, että tatskaaminen sattuu, jota se itse asiassa tekee, mä tiedän, että toi näyttää tosi rajulta, että tykitään niinku yhdellä neulalla, varsinkin ihmiselle, joka on neulakammonen, mutta se tosiasiassa sattuu paljon vähemmän kuin mitä koneen kanssa tekeminen. Joskin siinä kestää kauemmin aikaa. Et siinä on niinku pros and cons. Mä itse ymmärrän sen viehätyksen siinä, että ei käytä konetta, koska silloin se on täysin käsityötä. Siis silleen niinku, että se kaikki liike ja kaikki tulee niinku kädestä. Eli se on niinku hauska mun mielestä ajatuksena, että tehdään niinku täysin käsityönä tatuointeja. Ja se on tosi vaativa taitolaji. Ja Tim on ihan alansa paras. Tässähän on ihan pioneeri Suomessa, mitä tulee stick and poke -leimoihin. Siinä on meitsi fillari parantuneena. Ei ollut minkäännäköisiä ongelmia parantumisen kanssa. Täydellisessä kunnossa. Mä tykkään siitä, että me jätettiin nämä kaikki tosi tämmöiseksi ilmaviksi. Ja tää on näkynyt mulla välillä snapissa, kun mä oon pyöräillyt, mut muuten mä en oo hirveästi tästä mitään puhunut. Olen erittäin tyytyväinen. Kiitos erittäin paljon Timille ja myöskin Niasille, joka teki mulle hoitoja tän videon aikana. Ja mä laitan kummankin yhteystiedot tonne videon alle. Kiitos tosi paljon sulle, kun sä katsoit tän videon. Mä rakastan kuvata näitä My Weekendeja. Näitä on myöskin kiva editoida. Mä rakastan näitä kaikki luontopätkiä. Mä jotenkin tykkään silleen ehkä. Mun mielestä on hirveän hauska yhdistää niinku sitä luontoa ja semmos niinku, että miten niinku luonto elää sun mukana, niin semmosia pätkiä, että näkee ne kaikki vuoden aikojen niinku muuttumiset jokaisessa videossa. Se on hirveän hauskaa mun mielestä. Kiitos paljon, kun katsoit tän videon. Ota ihmeessä kanavatilaukseen, jos tykkäät katsoa tämmösiä My Weekend -videoita ja me nähdään seuraavassa. That I could have helped without fail. Actions speak louder than words, and that's a lesson that I learned all by myself.